Tämä on Sam. Niin kuin monet hänen ikäisensä pojat, hänkin rakastaa musiikkia, videopelejä ja urheilua, varsinkin hokkeytä. Hänellä on myös progeria, kohtalokas ennenaikaista vanhenemista aiheuttava sairaus, jonka seurauksena lapsi kuolee sydänkohtaukseen tai aivohalvaukseen keskimäärin jo 13-vuotiaana. Tauti on niin harvinainen, että monissa tapauksissa se jää diagnosoimatta, joten ympäri maailmaa on vielä lapsia, jotka elävät elämänsä tunnistamattomina ja ilman hoitoa. The Progeria Research Foundation tutkimussäätiö voi auttaa tukemalla ja opastamalla, mutta nämä lapset täytyy ensin löytää. Runsaan vuoden aikana on PRF-säätiön Find the Other 150-kampanjan avulla löydetty 24 progeriaa sairastavaa lasta tusinasta eri maasta. Moi, olen Tuukka Rask Boston-Bruinsista ja yhdessä Progeria Research Foundationin kanssa yritämme löytää kaikki tautia sairastavat lapset Suomesta. Vieraile nettisivuilla www.findtheother150.org ja lue miten voit auttaa. Kiitos!